Voimme joskus törmätä vastaavanlaiseen ongelmaan. Eli meillä on lista nimiä, jossa etu- ja sukunimi on yhdessä sarakkeessa. Mutta jotta pystyisimme lajittelemaan niitä, niin näiden tarvitsisi olla eri sarakkeissa. Näitä voi poimia yksitellen copy-paste-menetelmällä, jos näitä ei ole kovin monta, mutta jos puhutaan kymmenistä, niin eiköhän anneta Excelin hoitaa työ puolestamme. Ihan ensimmäiseksi meidän on laskettava, kuinka pitkä tämä merkkijono on. Tulemme tarvitsemaan sitä ihan hetken päästä. Ensiksi meidän pitää selvittää, kuinka pitkä on tämä merkkijono. Ja käytetään toimintoa pituus. Ja viitteenä käytetään solua V3 ja päätetään sululla ja enter. Eli tämä merkkijono on 17 merkkiä pitkä. Ja täytetään alaspäin. Seuraavaksi meidän tulisi selvittää, missä on välilyönti. Ja etsitään se, eli etsit-toiminto, etsittävä teksti, eli se on välilyönti, ja tekstissä B3. Eli paikalla 6. Ja taas täytämme. Seuraavaksi haemme etunimen. Ja tulemme hakemaan sen vasemmasta päästä tästä merkkijonosta. Eli valitaan vasen. Ja mikä teksti? B3. Kaksoispiste. Ja kuinka monta askelta, kuinka monta merkkiä. Otetaan 6, missä on välilyönti. Ja saimme Matti-nimen ja täytämme alaspäin. Ja lopuksi haemme sukunimen ja teemme sen näin. Eli yhtä kuin. Ja poimitaan se sieltä B3:sta. Eli poimi teksti. Ja teksti on siis B3:ssa. Aloitusnumero. Se oli tämä välilyönti tai välilyönti ja yksi merkki. Eli D3 plus 1. Ja kuinka pitkä meikäläinen on? No, se on yhtä paljon kuin 17. Mutta miinus etunimi ja välilyönti. Ja täytämme alaspäin.